Tervetuloa taas Leo Sapelin totuuskulmaa, missä faktat lyödään tiskiin. Ja tänään meillä on tärkeitä juttuja. Mulla on tässä tämmönen näin, kattokaa tässä näin. Näkyykö? No niin, kattokaa. Tässä on analyysi, mä laskeskelin vähän tässä näin tässä punaisella Googlen käyttö selkeästi laskenut tässä näin ja sitten tekoälyt chat-GPT, kattokaa. Tulee kasvaa tässä näin. Ja sitten tää laskennassa käytetään. Tässä on tapahtunut jotain tässä näin. Tässä on jotain tolleen näin. Ja sitten toinen juttu mietin on silleen niinku, miten suihkuskäyminen ja penteskäyminen liittyy toisiinsa. Ja sit mä pistin tänne pistettä tänne. Ja sit mä vähän mietin yhtä että tää oli jotenkin vähän jännä tää. Mut kuitenkin niin tää on kiva suora tohon noin. Sitten mä funtsin vähän että mitä vittua nää täällä tekee, että missä näkäs suihkus? Mulla käy tentes kuitenkin ja niinku, tässä on tapahtunut jotain, joku muuta. Mä muistan niin aikanaan niin ei ollut tenttejä nälkää, ei käynyt suihkuskaan kyllä. Se ei ollut tuolla pikemminkin, mutta nyt oli kuin tonni jotain tapahtunut ja näillä on joku yhteys näillä jutuilla selkeästi. Niin tenniskämme lisääntynyt jotenkin. Mä en tiedä, mutta tässä on jotain pereillään kyllä. Mut joo, ei sen kummosempaa tänään täällä näin ja tervetuloa ja näkemiin.